muita! Henri! Hiljempaa! Mulle riittää laulutää, tahdon vain soittaa. Muun mä voin unohtaa. Koska musiikilta mä kaiken jossain. Olitte mahtavia! Ja sinä olit ilkeä, Henri. Mitä kello on? Rokkarirottien konsertti tulee tänään Kelkusta. Vihaan sitä bändiä. Siistiä! Ja sitten viihdeuutisiin. Eetu Pauke on jättänyt rokkarirotan. Mitä? Hyvä vain, eipä sureta. Pauke on päättänyt ottaa aivan uuden suunnan ja laulaa kivoja lauluja. Kivoja lauluja! Äiti! Luulin, että pidät Eetu Paukkeesta. En, jos se laulaa kivoja lauluja! Lima, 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 lima! Näin tuon, Mato. Sinäkin, Brutukseni. Ai! Luulin, että sinä pidät Paukkeesta. No luulit väärin. Ai, sepä harmi, sillä menemme huomenna hänen keikalleen. Minä sain eturivin paikat. Mitä? Orvokit ja narsissit niityiltä saan. Orvokit ja narsissit niityiltä saan. Voitko uskoa, että joudun kuuntelemaan tätä roskaa? Ihan etistä! Isä, luonto kutsuu! No mennään sitten. Kukkivat vaan, neilikat ja jasmiinit kimppuihin vaan. No mitä nyt? Eikö sinulla ollut vessahätä? Kivat vaan, rakkauden tuoksut mun laulamaan saa. Aina mun laulamaan saa. Lima, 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 lima vaan! Ei saa olla ilkeä, Henri. Lima, lima vaan! Lima, lima! En ole ikinä saanut hävetä yhtä pahasti, Henri. Kyllä, isä. Et enää koskaan ikinä tee sellaista tempausta. En, isä. Halo? Kyllä, pieni hetki. Joku soittaa. Onko se Henri? Joo. Mä olen rokkarirottien manageri. Ai, Kuulimme, mitä teit Eetun keikalla. niin? Ja haluamme sinut koe-esiintymiseen. Niinkö? Niin. Tänään kello 2 Rokkikulmassa. Pääsitkö sinä paikalle? Pääsen! No, ainakin poika kuulostaa tarpeeksi hyväuskoiselta. Ei enää koulua, tyhmää matoveliä ja rumaa äksymaijaa. Tästä lähin liikun vain urheiluautolla ja syön pelkkää roskaruokaa. Tosi siistiä! Minusta tulee rokkitähtihamppu. Ha, mitä siihen sanot? Tulehan hamppu! Pekka! Mene pois! Mutta minä toin sinulle jotain. Et kai taas sotke vaatteitani tai ripusta minua pyykkinarulle. Houkuttelevaa. Rauhoitu nyt, saat hoitaa hamppua. Mitä? Se on sinun hamsusi. Sinun pitää huolehtia siitä. En minä voi, koska nyt sinun edessäsi seisoo rokkarirottien uusi ja mahtava laulusolisti Henri. Mutta olet vasta lapsi. Enkä ole. Tai olen, mutta silti tämä poika lähtee maailman kiertueelle. Mutta mitä vanhemmatkin sanovat. Jos kerron niille, ne eivät päästä minua. Mutta et voi olla kertomatta. Pekka, Pekka.
Mietin nyt hetki. Kun olen poissa, Purppurakäden jengi tarvitsee uuden ylimmän lordimajesteetin. Ja minä ajattelin, että se voisi olla totta. Joten et sitten kantele porukoille. En. Ja huolehdit hampusta. En. Mato. Ketä minä huijaan? Olen vielä pikkulapsi. Eivät he ota minua bändiinsä. Reiska, näytänkö mielestäsi kakaralta? En tiedä. Tietenkään, en tiedä. Heureka! Nyt keksin! Jos sinä et tiedä, ehkä eivät hekään tiedä. Ha, tule mukaani, Reiska! En tiedä. Oho, onko siellä joku? En tiedä. Aha, sehän on pieni häirikkömme. Mitäs kuuluu? En tiedä. Söpörotta. Kiva lisä. Hei, etkö sinä ole aika nuori rokkitähdeksi? En tiedä. No, mitäs soitinta soittelet? En tiedä. Poju ei tiedä. No eihän sinusta sitten varmaan ole rokkitähdeksi. Oi penska, luuletko tosissasi voivasi huiputtaa meitä? En tiedä. Ymmärrätkö sinä, ette me voi ottaa lasta kiertueelle? Niin, ette voi. Tiedoksesi, poika on hyvä rumpali. Onko? Jatkoja sitten. Joo, kiitos. Hyvä yritys, Henri. Saanko katsoa Eetu Paukkeen Hössynassu Iltaman? Totta kai saat, Pekka. Eetu Paukkeen Hössönassu Iltama. Ha, se on pakko katsoa. Keskeytämme lähetyksen tärkeän tiedotuksen takia. Oi, kivaa! Eetu Pauke ei ole enää kiva, vaan hän on päättänyt palata rokkarirottiin. Voi ei! Lähetimme paikalle oman kirjeenvaihtajamme. Eetu, mikä sai sinut muuttamaan mielesi? En tiedä. Eetun mieli siis muuttui kesken konsertin, jossa poika nimeltä Henri sai hänet palaamaan loppujen lopuksi järkiinsä. Ha, se on kuulkaa hirveä Henri. Oi, Henri! Talomme edessä on tosi pitkä musta auto. Niinkö? No sen kuski kuulemma tuli hakemaan sinua. Mitä? Tule, Henri, saamme limusiinikyydin. Minne muka? Rokkarirottien paluukeikalle. Eläkeen! Rokkarirotat, täältä tullaan! Mä tahdon soittaa vaan, en nuku milloinkaan. Ja kaiken nähdä saan, täällä tämän suuren maan. Mä keikat loppuun myyn, ja kansan villitsen. Jos tahdot tietää syyn, mä soitan sulle en. Aina maikat mua muistuttelee, sekä veljeni Pekka mua ärsyttelee. Kaikki tahtoo meikäläistä lannista. Tahdon nyt vain soittaa, koulun kirjat multa jää. Tahdon nyt vain soittaa, mulle riittää laulutää. Tahdon nyt vain soittaa, muun mä voin unohtaa. Koska musiikilta mä kaiken jo Naiset ja herrat, pojat ja tytöt, Henri on poistunut rakennuksesta.